Minulla on tapana näissä hyvin usein lukea profetia, jonka olen saanut. Ja tällä kertaa tulen lukemaan vähän pidemmän profetian. Tämä on Nicholas Wells, joka on ollut profeetta ja esirukoilija yhdessä vaimonsa kanssa näillä pohjoisilla alueilla, liikkunut erityisesti Venäjällä, mutta myös hyvin paljon Israelissa. Ja luen nyt sitten hänen profetiansa. Seuraavan Herra paljasti Suomesta. Tämä kirjoitettiin viime vuonna 2017. Nyt on vuosi 2018 ja koen, että on aika välittää profetia eteenpäin. Apostoli Paavali kirjoitti, mutta koetelkaa kaikki, luovutaan profetian lukijan erottelukyvylle ja rukoukselle. Tämä oli siis tämän profetian antajan tekstiä. Suomi on tytär, jonka vanhemmat ovat auttaneet häntä kukoistamaan ja menestymään omassa maassaan. Hänen vanhempansa ovat viisaus ja nöyryys. Kun päivä on lyhyt ja valo hämärä, minun kansani, juutalainen kansa, ensin virtaa ja sitten tulvii Suomeen ja Venäjän rajan yli. Olen asettanut lamppuja monien kotien ikkunoihin Suomen rajalla ja rajan läheisyydessä. Kun aika on oikea, ne sytytetään ohjaamaan minun kansaani, juutalaista kansaa, matkallaan kotiin. Katso, minä olen asettanut tielle merkkejä, jotka pyhä henki paljastaa oikeaan aikaan. Jeremia 31:21. Pystytä itsellesi kivimerkkejä, aseta itsellesi tienviittoja, paina mieleesi tie, polku, jota olet kulkenut. Ennen tämän toteutumista olen asettanut uskovat ihmiset valintani mukaan, kätketyt ja sinetöidyt, jotka rukouksin ovat valmistaneet tietä minun kansalleni, juutalaiselle kansalle, takaisin minun luokseni. Jesaja 62:10, käykää ulos porteista, tasoittakaa kansalle tie, tehkää valtatie, raivatkaa kivet pois, kohottakaa lippu kansoille. Jesaja 57:14, hän sanoo, tehkää tie, tasoittakaa tie, poistakaa kompastuskivet minun kansani tieltä. Jeremia 6:16, näin on Herra sanonut. Astukaa teille ja katsokaa ja kysykää muinaisia polkuja. Kysykää, mikä on hyvä tie, ja valtakaa sitä, niin te löydätte levon sielullenne. Nyt on odotuksen aika. Ennen kuin minun lunastussuunnitelmani syntyvät, valmistakaa tie minun kansalleni, juutalaiselle kansalle, niille, jotka ovat kuulleet ääneni kuluneiden vuosien aikana. Saatte oman elinaikanamme nähdä, kuinka ihmeellisellä tavalla vapautan oman kansani, juutalaisen kansan, ja tuomitsen pohjoisen maan, josta he lähtevät. Aika on lähellä, joten valmistakaa ja sydämenne, mielenne ja kehonne siihen, mitä minä teen. Suomi tulee olemaan siunattu, kun pyhän hengen tuli leviää idästä Venäjän rajalta länteen saakka. Rovaniemi on yöllä tulessa palava timantti. Minun kirkkauteni heijastaen se loistaa pelastusta, toivoa, armoa ja rakkautta. Vanhoja teitä, vanhoja tapoja ei muistella. Se, mikä on tulossa, hallitsee pohjoisen tulevaisuutta. Se nähdään ja siitä puhutaan. Elämän ja vainon tulessa Jeesuksen nimi loistaa kadotetuille kirkkautta ja pelastusta. Vaasa vajoaa ja nousee aivan kuin korkki, joka painetaan veteen. Kun veden alla oleva korkki vapautetaan, se nousee nopeasti pinnalle, johon se jää. Minun kansani uskovat voidellaan lopun aikana iloöljyllä. Turku.
Turun perustuksia ravistellaan ja sen tietoon perustuva voima riisutaan siltä pois. Turkuun jää rakkaudelle hedelmällinen maaperä, joka kukoistaa ja kantaa paljon hedelmää. Tampere. Tampereella vapautuu elävän veden lähde niille, jotka juovat vettä minun pelastukseni kaivosta. Siitä juodessaan he muuttuvat. Minun elävä veteni on seurakuntani voimana autiomaan tulessa ja vainossa, joka nielaisee koko maailman. Olkaa rohkeita, minä olen aina kanssanne ja tulen olemaan kanssanne loppuun asti. Lahti on tyhjä pullo, jonka täytän elämälläni, tyhjä laatikko, jonka täytän ikuisen sanani aarteella. Tuo sana tulee eläväksi minun poikani Jeesuksen kautta. Joensuu täytetään läsnäoloni valolla, joka ajaa ulos hengellisen pimeyden. Lopun aikana monet tunnustavat ja rakastavat Jeesuksen nimeä ja niin tehdessään maksavat lopullisen hinnan ja antavat elämänsä uhrialttarille. Johanneksen evankeliumi 15.13. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin että hän antaa henkensä ystäviensä edestä. Helsinki on suljettu kirja, mutta lopun aikana paljastan monia, jotka ovat tunnustaneet minun nimeäni ja jotka ovat salassa vaeltaneet kanssani. Helsingissä on ikuisen perheeni jäseniä ja valtakuntani kanssa enemmän kuin voisi kuvitella. Se, mikä on piilossa maan alla, tuodaan valoon. Minä olen liikkeellä, pelastan, vapautan ja parannan ne rikkinäiset, jotka ovat vankilassa pimeyden kahleessa. Olkaa rohkeita, olen kuullut rukouksenne. Monet tulevat Jeesuksen minun poikani luo. Valmistautukaa. Suomea ravistellaan pohjoisesta etelään ja idästä länteen. Minä olen liikkeellä ja toteutan suunnitelmani. Nöyret kuulevat ääneni, toteuttavat käskyni ja näkevät ensimmäiset halkeamat jäässä, joka on jäädyttänyt kansakunnan. He ovat vartijoita, jotka varoittavat siitä, mitä minä, elävä Jumala, tulen tekemään. Minä tulen, valmistautukaa.